se on juomista. Jumalan alusta huomista mä juon salmari. Tuopistani tuo mulle rekalla kultaa Ruotsista. Tora rupeet kotsille pärjää eteen timenny eilen märkä. Joka päivä se pideltä bileitä juodaan rahat perintötileiltä. Täällä on joka päivä juhannus ja mä oon selvä kun aamunen puhallus. Meilpä juodaan suoraan hanoista. Bilet pidetään vain kerrostaloissa. Pissataan kulkusta illassa. Miksi vai voi olla ilmasta? Ai mun sormet italakee. Tää vaan on sikamakee. Mä oon öissä töissä. En missään myymälöissä. Mä jäissä. Pienissä häissä. Aamuun asti vaikka aamulla on matsi. Onneks meillä on tatsi. Vähän jäissä. Pienissä häissä. Tässä on Sena. Jouhu jenkki kun matikaisen pena. Pela himas tasku biljardi. Mun häät maksaa miljardi. 52 ja Neuvostoliiton lomalla kestää häissä viikko. Bilet takana kun mulle tiin. Mä laulan kiekko kun purlettiin. Mä oon öissä töissä.